Hyvää päivää kaikille. Me olemme Viilosten Media. Pitkästä aikaa. Heesu heiluville. Hyvää alkanutta kesää kaikille katsojille sinne kotisohville. Mä olen Miikka. Mä olen Eerikki, Oliver. Ja tervetuloa vaan kaikille katsomaan tätä meidän Assun huppaisa reaktiovideota. Eli me nyt tehdään tämmönen reaktivideo sen takia, koska me julkaistaan uusi EP 1.6. Ja halutaan vähän kuunnella, mitä tässä on saatu aikaiseksi ja vähän kaikkea mielipiteitä ja semmoista. Mitä meidän EP:lle tulee? Siihen tulee kaiken kaikkiaan, monta tässä nyt on? 5 biisiä. Tai oikeastaan 4 biisiä ja 1 intro. Joo. Hyvä se. Aloitetaan tuosta introsta vaikka, niin mä en tiedä, ootko sä itse edes kuullut tätä introa vielä? Mä oon kuullut se intro silloin, en tiedä, 2-3 vuotta sitten, eli en muista ollenkaan sitä. Niin, mä laitan tulemaan. Oliko se siinä? Oli. Oli putkiradiolta. Erkin. Joo, se kuulosti ihan ekstra putkiradiolta, kun mä kuuntelin tämän Eerikin Teamsin kautta. Toki kuuntelen sen sitten ehkä myöhemmin vielä. Ei tuo kuin 10 sekuntia. No niin, no mutta se on just sopiva lyhyt ja ytimekäs intro, sillä siis sitä myös niin kuin sanotaan, että voi se intro olla liian pitkästyttäväkin. Seikka on saletti. Ei sitten nyt mennään niin kuin naulan kantaan tässä asiassa. Intron tarkoitus on se, että vaihdetaan kanavaa putkiradiosta ja sitten valitaan se biisi ja sitten alkaa toi Just Begun. Tulee semmoinen pieni riser-efekti siihen. There's been trouble through the night. I don't know where it's coming from. We're in the eye of the storm. I wanna see how it all falls down. Will you be here with me and face your fears? I wanna dance under the sun and stand in front of you, thinking my life is just begun for. Will you be here with me and face your fears? I wanna feel like someone, but I'm in the wrong one. Feel like a winner just for once for you. Joo, sit toi on se meidän eka biisi tällä EP:llä. Ja meidän ensimmäinen single myöskin, että Toi oli vissiin niin kuin ensimmäinen biisi, mitä me niin kuin alettiin ylipäätänsä edes soittelemaan. Siis se oli oikeastaan, mä en tiedä, se oli Just Begun tai sitten Resurrection. Joo, tää oli niin kuin toinen biisi, minkä mä oon ikinä itse kirjoittanut. joo. Miten se sai alkuunsa toi biisi? Että mä olin mökillä käymässä ja siinä oli kesäinen päivä ja sitten siinä kirjoittelin niitä sanoja vähän silleen ohi menneen jostakin tommosia kultaisia riimuja, mitä tuli mieleen. Ja sitten kun menin takaisin Joensuuhun, niin sitten mä tavallaan löin vaan sen kaiken yhteen, että se vaan meni silleen. Ja sitten, että ei vitsi, tää voikin vetää tälleen näin. Ja siinä ei ollut, niinku, se ei ollut mitenkään vaivaannuttavaa kirjoittaa, se vaan niinku tuli päähän. Silleen, että se on ollut siellä aloittanut varmaan jonkun aikaa ja sitten se vaan piti oksentaa sitten paperille. Että mistä mä niin kuin kirjoitin ton biisin, että mistä se lähti, mutta se taisi olla jotakin, siinä taisi olla jotenkin parisuhteen humua siinä taustalla ja sitten tämmöistä niin kuin vaikeuksien selvittämistä ja sitten semmoista, mä en tiedä, no ehkä niin kuin semmoista positiivisesta vinkkelistä kuitenkin kirjoitettu. Dikkasin alusta asti tosta, tai oli kiva tuottaa ja miksata biisiä.
tavallaan lisäillä kaikkia elementtejä. Ja sen takia me varmaan äänitettiinkin ja julkaistiin toi ekana, kun tuohon oli enemmän tarttumapintaa. Ja sitten musta tuntui, että mitä muita biisejä meillä oli siinä ohella, ne oli vähän semmoisia raakileita, niin ei niille oikein voinut Niin, kyllä. Tämä oli niinku kaikista pidemmälle niinku edennyt biisi, niin sen takia oli kiva lähteä tekemään. Se ei ollut mitenkään niinku instrumentaalisesti niinku haastavaakaan silleen, että se oli semi-yksinkertainen. Ja siis silloin kun me alettiin soittamaan sitä, niin muistaakseni meillä ei ollut siihen sitä näppäilyhommaa, sitä vaan se oli silleen, että me mentiin soittamaan sinne Santerin reeniskälle. Ja Niin sitten me sitä jammailtiin ja sitten se heitti yhtäkkiä tommoset, me oltiin molemmat silleen. Joo, en mä muista. Siis joo, mä muistan sen nyt, että niinku sieltä se Santerilta mun mielestä se tuli se siis mä olin itse niinku päättänyt sille, että ei kyllä mun täytyy keksiä siihen se näppely ja kaikki mitä mä keksin oli ihan paskoja. Ja sitten niinku sillä oli vaan joku pari sekkaa se vaan niinku sanoi, että mä heitän siihen jotakin ja sitten se tuli vaan tolleen niin että wow, kylmät väreet. Joo. Voidaanko käyttää please? Joo, käyttäkää vaan, että kyllähän noit tulee tosta. Joo. 2019 ja sitten 2020 niin mun mielestä me päätettiin toi meidän nimi ja sitten alettiin työstää näitä enemmän siellä studiossa. Joo, se oli silloin, heti kun mä olin muuttanut Joensuuhun, niin aika lailla silloin noita alkoi tulemaan noita. Niin noita biisejä jo, varmaan se äänitysvaihe alkoi 2020 muistaakseni. Silloin piti vähän niin kuin alussa päättää jo se soundimaailma, mitä niin kuin toi koko EP niin kuin tulisi olemaan. Niin se oli aika semmoinen niin kuin aika pitkäkestoinen prosessi niin kuin ekaksi biisiksi tai silleen, kun piti miettiä, että minkälaista soundia mä haluan, että mun rummut kuulostaa sillä levyllä ja sitten päätettiin, että se olisi vähän sellainen niin kuin tavallaan replaceattu se snare ja basari siihen semmoista niin kuin vähän semmoista jotenkin isomman kuulosta halusin siitä ja sitten johdattelin sitä samaa soundia näihin muihin biiseihin. Tavallaan, että ne rummut kuulostaa aika lailla samalta joka biisissä, paitsi tiettyjä eri elementtejä on mukana, mutta silleen, että niin. Mun mielestä me niin silleen just haettiin aika pitkänkin aikaa sitä tavallaan se tilan tunne siinä äänessä. Mä niin toki puhuin siitä soundista, mutta sä sen etit sieltä sitten. Että niin, tavallaan löytyi semmoinen yhteinen tavallaan semmoinen ajatus, että tavallaan kuuntelin niitä ehdotuksia ja ajatuksia, mikä olisi hyvä. Sitten mä niin referenssibiisejä kattelin niin Two Door Cinema Clubilta ainakin muutamiin näihin. Ja tähän just, että minkälaista snarea ne on niin käyttänyt, kun aika saman genren musiikkia se on. Vähän semmoista indie-rockia, missä on pop-tyyppisiä painotteita tai tämmöisiä niin kuin ajatuksia, niin tavallaan sieltä. Ja pitääkin varmaan niin kuin muutenkin kaikissa tuotannoissa ja tämmöisissä, kun miksailee, niin katsoo referenssibiisejä, niin sen takia kanssa piti poimia tommosia elementtejä sitten tähänkin. Ja siihen tuli semmoinen aika kultainen keskitie, kun mä tein itsellä se soundi, mitä on tottunut kuuntelemaan sitä jotakin brittiläistä indie-rockia, missä niin kuin joillakin yhtiöillä on aika yllättävänkin rosoinen ja alkukantainen se soundi, niin kuin joku Libertines, mikä niin kuin toisaalta äänittääkin niin kuin niiden kokonaisuuksia silleen livenä ja sitten ehkä vähän niitä lähtee korjailemaan, niin siihen tulee niin kuin aivan semmoinen erilainen meininki, mitä ei ole monella muulla yhtyeellä. Ja sitten on Strokes. Strokes on toinen. Että siis niillä on myös semmoista rosoisuutta, mutta sitten niillä on myös semmoista kliinisyyttä, mistä itse tykkää. Ja mun mielestä se on niin kuin se plus sitten toi Two Door Cinema Club, niin sieltä mun mielestä on tullut aika paljon sitä soundia. Joo.